Now 13.8 megahertz. The first song we had was Maka by Seidat from special group from Finland. This program will include quite much old 70s music from Finland, and so I really wish that you like that music and will recognize them. If not, please send audio files to our hidden box and to our email address spacetoradio@yahoo.com. This is Radio Space Shuttle International, and the next song will be Finnish song from author Kai Hyttinen. Tämä on Radio Space Shuttle International 13,8 MHz erikoislähetys tänä sunnuntaina 3. päivä toukokuuta vapun jälkeisenä linjattuna. Ja todellakin soitamme mukavaa vanhaa suomalaista musiikkia tuolta 70-luvulta. Oikein paljon tervetuloa kuuntelemaan tätä ohjelmaa. Ja ensimmäinen kappale oli Sumu ja sen esitti meille Seidat Yhtye. Ja seuraavana edelleenkin pysymme tuolla 70-luvulla ja tämä on Tuulentie, Kai Hyttinen, Space Shuttle. Radio Space Shuttle International 13.8 MHz. Antaa mennä kun on alamäki taas. Kauan sitten jätin kotimökin harmaan, mutta vielä takaisin sinne tulen kuitenkin.